Pitääkö sitten tästä hakea ja menee tuohon? Minä voin Minä olen Lasse Marin ja Kemijärven moottorikerhosta ja olen kilpailunjohtajana tässä Snowcross Kemijärvi tapahtumassa. Meillä ajetaan tässä 2 päivää snowcrossia, stadionicrossia ja niin meillä on täällä ennätysmäärä osallistujia. Meillä on yli 130 osallistujaa. Sitten alkaa tosissaan tapahtua. Salonen kilpailija numero 200. Ensimmäisen erän voittaja. Henri Takkinen numero 16. Ja 279 Feetu Rajajärvi. Ja näin on kaikki valmista. Koneet ovat käynnissä ja kohta tulee 5 sekunnin taulu. Ja näin lähdettiin liikkeelle siellä. Näin varaslähdön merkiksi nousee punainen lippu siellä. Toinen kaveri oikealta otti varaslähdön. Pekka Peiliö, Oulun seudun moottorikelkkailija Antti Käs johtaa. Sitten tulee vähän rakea, mutta kovaa tulee myös Juho Virmatotti ja ei täällä ilmaisesti Siinä tultiin viimeiseen hyppyriin. Ja tässä siis 3 parasta junnuluokassa. John Malmström, Niko Rivali ja Oliver Lidström. Ja he saavat vielä muistopalkinnot mukaan. Paavo Hyvönen, joka tosiaan oli kakkosena tuossa finaalilähdössä, niin hän on myös kakkonen tässä 14-16-vuotiaiden finaalissa. Eli Sari Tanninen Suomi hienosti 3. naisten kisassa. Toisessa erässä parempi sijoitus, se ratkaisee tasapisteissä lopputuloksen. Molempien erien voittaja Valentrosten Andersen, Norja, Norway, Aatti Kätilä. Eli Andersen, Sjöberg, Tanninen, naisten kärkikolmikko. Jaakoneiden lippusyynien läpi. Meillä katuaa valot saman. Tai vaihdossa tapauksessa loppuu tulos. Olisiko kellään mitään kysymystä? Ilmeisesti ei. Pannaan rallit pyörimään ja lähdetään vetämään varustelusta. Tuossa sanovatko tulivat kelekalla, että tuossa oli tuossa Raajärven paikkeilla oli paljon. Joo, varmaan. Semmoinen 70-80 senttiä.